Tiedätkö, mitä maailman luoja ajattelee susta? Mulle on ollut aina tärkeää mun usko Jumalaa ja ehkä helpoin tapa pitää huolta siitä mun uskosta on päivittäinen rukoileminen ja Raamatun lukeminen. Mä oon ainakin 10 vuoden ajan lukenut tai ainakin pyrkinyt lukemaan Raamattua joka ikinen päivä. Se on itse asiassa ollut mulle tosi tärkeä juttu ja mä haluaisin kannustaa sua tähän samaan. Joten liity säkin mukaan Raamatun lukijoihin. Sun ei tarvii onnistua tässä yksin, vaan siihen on olemassa apua. Nimittäin Raamatun lukijan liitossa on tehty työkaluja eri-ikäisille Raamatun lukijoille. Ja ne on itse asiassa tosi hienoja ja toimivia. Mä yllätyn itsekin vähän, jos ollaan ihan rehellisiä. Aikuiselle on olemassa hetkinen lehti Raamatun lukemiseen, tai sitten voi käyttää e-hetkistä vaikka suoraan puhelimelta. Tämä tukee säännöllistä Raamatun lukemista ja tarjoaa joka päivälle Raamatun paikan sekä pienen opetuksen. Opetusten kirjoittajina on useita kymmeniä eri Raamatun opettajia. Lisäksi sunnuntaisin on tarjolla keskustelukysymyksiä sen päivän aiheesta, joita voi hyödyntää vaikka Raamattu-ryhmissä. Eiköhän sunkin olisi aika ottaa hetkinen Raamatun lukemiseen joka päivä. Jos sulla on nuorisoa kotona, niin heille sopii paremmin Liftari sanasta Lifeen Raamattu julkaisu. Se sisältää nuoren elämää koskettavia evankeliumitekstejä, opetusta, pohdintaa ja tehtäviä. Tämä sopii niille, jotka ei vielä tunne hyvin Raamattua. Oletko joskus miettinyt, kuka Jeesus oikeasti oli? Mitä hän teki ja miksi? Tai onko Jeesuksella yhtään mitään tekemistä sun kanssa? Tässä lehdessä etsitään vastauksia noihin kysymyksiin. Samalla saatat ehkä yllättyä siitä, miten paljon yhteistä Jeesuksen ja sun elämän välillä löytyy. Ja jotta nuoret pääsis mukaan myös päivittäiseen Raamatun lukemiseen heidän omalla tavalla, on sitä varten kehitetty Liftari-sovellus. Tämä on nuorten oma päivittäinen Raamatun lukusovellus, missä on lyhyet selitykset Raamatun paikoista. Sovellus löytyy Google Play ja App Store-sovelluskaupoista tai sitten liftari.fi. Lapsiakaan ei ole unohdettu, sillä lapsille löytyy useampiakin keinoja tutustua Raamattuun. Raamattu Maraton innostaa lukemaan Raamattua yhdessä lasten kanssa. Ja kun me otettiin tää kotona esille, niin lapset innostu heti. Varsinkin noista palkinnoista. Kyseessä on siis lukumatka, jossa aikuiset ja lapset tutustuvat yhdessä Raamattuun. Kartta juliste tilataan Raamatun lukijan liitosta. Lukuohjelma löytyy netistä ja tää sopii eri-ikäisille lapsille. Lasten Raamattu-sovellus on suunnattu noin 4-8-vuotiaille, mutta meidän 9-vuotiaskin rupesi kyllä ihan innoissaan sitä käyttämään. Appin kautta pääsee seuraamaan Raamatun tarinoita kuvitettujen piirrosten ja kertojan avulla. Lapsi oppii parhaiten pelien ja leikkien avulla ja sitä on tässä hyödynnetty. Tämän saa ilmaiseksi ladattua Google Play ja App Store-sovelluskaupoista tai sitten bible.com/lapset. Tästä löytyy lisää tietoa myös Raamatun lukijan liiton sivulta rll.fi/lastenraamattusovellus. Jos palataan tuohon alkuperäiseen kysymykseen vielä, eli mitä maailman luoja ajattelee susta? Mä uskon, että hän ajattelee susta kaikkea hyvää. Hän näkee senkin, mitä sä et vielä ite näe, kaiken sen potentiaalin ja hyvän, mitä siellä on. Jumala on täynnä armoa ja rakkautta myös sua kohtaan. Vähän niin kuin isä lastaan kohtaan. Mulle tämä aukesi todenteolla vasta sitten, kun mun omat lapset synti. Silloin mä ymmärsin sen isän rakkauden omia lapsiaan kohtaan. Tuu säkin hei mukaan päivittäiseksi Raamatun lukijaksi. Näistä varmasti löydät just sulle tai sun läheisellesi sen oikean apuvälineen. Tervetuloa mukaan!